Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipiste sai uuden konsulin. Tarvo Nieminen ryhtyi tehtäviinsä 1. elokuuta. Tarvo Nieminen on jo 9. Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipisteen konsuli. Hän korvasi tässä virassa Tuomas Kinnusta, joka toimi Petroskoin toimipisteen konsulina syyskuusta 2013. Uusi johtava virkamies puhuu sujuvasti venäjää ja sen lisäksi englantia ja ruotsia. Aiemmin vuosina 1995-2014 Tarvo Nieminen toimi virkamiehenä Suomen Moskovan ja Pietarin pääkonsulaateissa. Petroskoihin hän saapui Turkista, missä oli Suomen Ankaran suurlähetystön maahantuloasioista vastaavana virkamiehenä. Ensin tutustutaan tietenkin henkilökuntaa ja toimintaa ja mitä on ollut aikaisemmin ja suunnitellaan tulevaisuutta, mutta aina se on vähän niin kuin samanlaista kuitenkin, että se kuuluu niin kuin asiaan, että meillä on vähän sellainen se systeemi, että kun me ollaan jossain paikassa, niin kuin mä olin nyt siellä Turkissa, mä olin siellä heinäkuun loppuun asti ja tein töitä heinäkuun loppuun asti. Sitten siirryin tänne ja vasta sitten aloitan täältä. Lehdistötilaisuudessa Tarvo Nieminen kertoi muun muassa työstään ja pääkonsulaatin viisumiosaston toiminnasta. Hänen mukaan Suomi on edelleen huomattava viisumin myöntäjä venäläismatkailijoille. Viime vuonna Petroskoin edustusto on vastaanottanut 26 000 viisumihakemusta. Noin 40 000 suunnitellaan täksi vuodeksi, mikä tarkoittaa lähes 80% kasvua viime vuoteen verrattuna. Viisumihakemuksista hylätään noin prosentti. Yhteensä noin 20 vuotta Venäjällä asuneen ja työskennelleen Niemisen mukaan muutoksia maamme eri aloilla on tapahtunut todella paljon. Vuodesta 2000 ja siitä vaikka 10 vuotta eteenpäin, niin musta näytti siltä, että hyvinvointi alkoi kehittymään, alkoi syntymään keskiluokkaa, ja mikä on tärkeää yhteiskunnalle, että on keskiluokka, jolla on tiettyjä odotuksia, ja se on sellainen yhteiskunnan selkäranka sitten, työssäkäyvä keskiluokka. Ja sellaisen kehityksen mä oon nähnyt nyt tähän mennessä. Tarvo Nieminen on naimisissa ja hänellä on 3 lasta. Hänen harrastuksiinsa kuuluvat muun muassa kulttuuri, nimenomaan musiikki, lenkkeily sekä ruoanlaitto. Aamusta ilta myöhään ulottuvat työpäivät eivät ole harvinaista Tarvo Niemiselle. Työ on ensisijalla ollut aina, mutta että nämä täytyy vaan sovittaa. Elämässä on muutakin kuin työtä. Mä oon klassisen musiikin suuri ystävä ja opera. Operasta pidän valtavasti ja muustakin taiteesta ja kulttuurista. Se on tosi tärkeää elämässä. Ilman sitä ei oikeastaan pärjääkään. Uuden konsulin lähiajan työohjelmaan kuuluu tutustuminen niin virkavallan elimien ja yhteiskuntajärjestöjen edustajiin kuin tavallisiin ihmisiin. Suunnitelmissa on työmatkoja myös Petroskoin ulkopuolelle. Reino Rugev, Aleksandr Rotkin, Pavel Muzyka, Viestit Karjala, Petroskoista.